Joo, sitä tänään korona-aikaakin tässä on ja kaiken näköistä ja urheilija joutuu ulkona ja lihashuoltoakin olisi hyvä tehdä, mutta miten sitä kotioloa sitten tehdään, että se on vähän haastavaa välillä ja näytän tuossa aivan pian, kohta näytän teille miten esimerkkejä, miten voidaan kotioloissa treenata. Tässä on vain ne, mitä mä oon pystynyt tässä näyttämään, että johtuen vähän teknisistä ja mitä itse pystyn kuvaamaan, että kaikkia liikkeitä. Mutta tässä on yleisimmät, mitkä varmasti auttaa ja suosittelen kyllä reenaamaan. Ulkona voi käydä juoksemassa ja siellä reenaamaan ihan kevyisillä ohjelmilla, mutta venyttely olisi erittäin tärkeää ja tämmöistä dynaamista ja anatomista, lyhkäisiä sarjoja, toistoja paljon. Mutta kohta siitä. Otetaan ihan pohkeelle, niin otetaan 5 kertaa jalka ja 10 sekuntia ja hyvin toimii aika sen panosta, että kannattaa reinata, että sitten tämän lämmittelyä tehdään ensin ja sitten näin. Ja miten tietysti kotioloissa voi tehdä. Tämä on tuossa niin 10 sekuntia per jalka. No ja vaihto. Yksi kerta on tehty jo ja sitten toinen. Ja aina se 10 sekuntia. Kolmonen. Kello nelonen. Viimeinen tuossa vitonen. Eli sitten olisi lonkan ja suoliluun säärien venytys. Hyvin tyypillinen vanha tämmöinen venytys, mutta siinä on kiinnostettu useita tapoja tämän venyttämiseen. Tämä on tämä tyypillisin, mutta 30 sekuntia ja 3 kertaa puolelle ja sitten tämä, eli tähän dynaamisena. Eli se tarkoittaa, että siinä on liike samalla. Eli se on sitten nyt 3 kertaa puolelle.
Ja se pitäisi tuntua ihan täällä asti. Se otetaan niinku... Tää pitäisi, jos se on jumissa, niin se pitäisi tuntua tällä alueella. Ja selkää mahdollisimman suorana. Ja istuu sitten suorana, että... Noin se on puolelleen tehty, sitten olisi vaihto. Ja taas se 30 sekuntia. Ja se on ne pieni liike tuossa samalla. Nyt on tehty yksi kerta puolelleen, eli se tuossa toinen. Ja otetaan taas se 30 sekuntia. Ja vaihto ja taas 30 sekuntia. Nyt on tehty kaksi kertaa, nyt viimeinen kolmas kerta. Viimeinen jalka ja 30 sekuntia. Sitten olisi eteen taivutus seisten, eli se on sanottu näitä saara-asento. Ja ihan pitäisi mennä tänne. Ja tässä otetaan vaikka nyt puoli minuuttia. Tässäkin suhtkot. Se pitäisi mennä ihan tuonne alas, mutta tässä ei varmaan vaatisi aika hyvin, että sitten olisi lihakset. Eli sitten se pitäisi tuntua. Eli se on sitten... Joo.
tää tuntuu sit aika hyvin täällä. Ja täällä tuntuu, että se niinku tosi hyvin venyttää selän puolella. Se pitäisi mennä tosiaan sitten niinku kunnolla tänne alas, mutta ohjeen mukaan, mutta se vaatisi aika notkeutta vaatisi se, että se. Mutta sulkut ja jalat aika sitten tänne sivuille. Ja suorana pitäisi olla. Taas toinen. Eli suhtkot näin. Tää voi tuntua pahalta, mutta näin se pitää ollakin. No niin. Otan toinen tuohon vielä, niin. Sitten olisi toi taivutus istuen, eteen taivutus istuen. Ja siinä sitten on jalka on jo tällä asennossa, missä kuuluukin jo olla. Ja sitten näin tänne. Ja sitten pitäisi tuntua sitten koko jalan matkalla ja. Ja tässä voi kaikkea kuminauhaakin käyttää, mutta tehdään ihan näin se nyt. Tämän pitäisi heijastua sitten aika hyvin tuonne selän alueellekin myös. Otetaan siihen, sitten ei ole ohjetta, mutta tässä puoli minuuttia ja vaikka 3 kertaa puolelleen. Sitten voi ottaa tuot ihan edestäkin, ihan jos varpaasta saa kiinni, niin se. Tää nimittäin tuntuu aika kivalta. Ja venyttää aika hyvin. Mutta venytellä täytyisi ennen näitä. En suosittele suoraan lähtemään. Noin. Vaihdetaan puolta. Eikä mitään minuutin venytyksiä, että. Ennen opetettu semmosia, mutta se lihas ei oikein tykkää hyvää siitä. Tässäkin voi sitten vaikka vähän dymaanikkaa käyttää, jos sitten pystyy, että kaikissa asennossa ei välttämättä pysty, että pitää vaikka toistomäärä pieninä sitten, niin siinä ei tule sitä vahinkoja. Noin, sitten taas toinen puoli. Tässä on äkkää mitään, mutta siis mulla nyt ihan tuolla. Ihan varpaissa tällä hetkellä toi. Eli kakkonen on nyt. Noin. Sitten otan toinen jalka. Taas tosiaan 1,5 minuuttia. Tässä selkä mahdollisimman suorana yrittää pitää.
otetaan sitten se viimeinen setti. Eli nämä pitää mahdollisimman silleen tämän suorana täällä ja jalka suorana, ei koukkuun vaan suorana. Noin, se olisi siinä. Sitten tuossa ITP-venytys. No, mikä se on? Se on semmoinen, eli sinne laitetaan jalat vähän näin. Ja, eli tehdään nyt sitten toistoja. Oli, tässä oli nyt sitten joo, ison. Eli 15 sekuntia. Se on 3 kertaa ja jalko 15 sekuntia. Tehdään ihan tuon ohjeen mukaan. Tekin voi näitä soveltaa kyllä myös, mutta tehdään nyt tämän mukaan. Eli joo. Vaihto. Ja pitäisi mahdollisimman suorana yrittää pysyä. Kakkonen. Kolmonen. Noin, se oli siinä. Joo, sit otetaan takareiden venytys selinmaat. Elikkä sit siihen on ihan, mennään ihan tänne. Jalka saa vähän tässä koukussa olla ja otetaan ihan täältä ja 10 kertaa otetaan vaikka. Tästä nyt on. Joo, elikkä. Joo, elikkä. Tästä ja ihan selinmaat. Tää on se 15 sekuntia ja 10 kertaa.
kakkonen ja kolmonen sitten ja joo, eikä se siihen sitten näytöksi muodossa. Ja näitä on sitten, tämä voi tehdä myös seisten, tämä on myös takareiden. Mutta sen voi tehdä tolleenkin, myös on tämä vaihtoehtona myös. Seistenhän se olisi sitten niin kuin näin. Että se olisi niin kuin näin ja vähän jalkaa koukkuun ja se olisi sitten. Tää niinku hyvin tälle alueelle ja näin. Sitten olisi ton alaselän venytysselin maaten. Pitäisikin nyt on, tämäkin voi ottaa, mulla on vähän rajalliset nyt tässä mahdollisuudet, mutta jumppapallonkin voi tähän ottaa sitten kaveriksi myös, että voi myös silläkin tehdä myös tuossa sitten liikkeitä, mutta selin maate ja siinä mennään ihan näin, vähän kääntyä, että tää näyttää vähän miten täältä otetaan vaikka 3x15 sekuntia. Tää venyttää aika hyvin. Pitäis välttää niinku tämmöstä, mutta noin. Ja otetaan toinen siihen sitten. Puoli minuuttia se hyvä, mutta ottaa vaikka useammassa sarjassa vaikka. Noin. Ja otetaan se kolmas tää vielä. Ja tässä voi vähän tehdä tämmöstä, niin se saa aktivoitua hyvin. Noin. No niin, sitten tuossa tuon sit leveän selkälihasten venytys. Ja tämä tehdään nyt ihan sitten seisten. Ja siinä oli nyt sitten tehdään nyt vaikka tuossa
3 kertaa ja 15 sekuntia puolelleen. Ja otetaan ihan niin kuin näin tätä. Ja tää tuntuu sitten tuolla selän puolella aika hyvin. Jos tää selän kanssa ongelmaa, niin minullakin vähän yläselän kanssa. Näin ja... Yrittää olla mahdollisimman suorana. Joo, sitten tästä rintalihasten venytys, miten tämä nyt sitten, niin se on aika helppo. Se olisi 30 sekuntia tai 15 sekuntia ja 3 kertaa. Ja tämä on aika helppo liike kans. Se otetaan ihan, laitetaan ihan tänne ja sitten niin kuin ylös nostaa mahdollisimman. Näin ja pidetään tässä 15 sekuntia ja lasketaan sitten. Noin ja toinen. Noin ja tämä kolmas siinä. Ja lykkäsin sarjoa kannattaa, niin tästä olkapäiden venytykset ja siihen samaan sitten olkavarren ojentajien venytys ja hallisvenytykset. 15 sekuntia ja tämä on hyvin yksinkertainen tämmöinen. Ja dynaaminen, niin se saa vähän sinne verta pumpattua samalla. Venytyshän ei saisi olla mikään, että se olisi kiduttava, vaan se pitäisi niin kuin rentouttaa lihasta ja saada kireyttä vähempään. Ja jos reenaaminen olisi siihen niin kuin hyvänä lisänä. Kakkonen menossa nytten. Kolmonen. Olkavarren ojentajien venytys. Eli se on sitten vähän samantyyppinen, mutta tämä on sitten täältä kiinni ja se on tarkoitus niinku ihan tänne näin. Tässä 15 sekuntia taas.
Kukkonen. Kolmonen. Ja sitten on se haulis venytys tuohon ja sitä on sitten yhtenä sarjana sitten, mikä ottaa vaan että puoli minuuttia ja se on sitten venyksen kertotaan niinku tänne. Eli täältä ihan kädet näin yhteen ja puoli minuuttia. Noin. Sitten olisi tämmönen kuin lapsen asento. Tämä on tämmönen. Se mennään niin kuin ihan näin ja sitten ihan mennään ihan tänne. Tähän voidaan ottaa sitten vähän pidemmällä, että se on niinku tarkoitus olla koko saadaan koko selän aluetta. Tulee käsiinkin tulee ja tää aika. Eli tää on. Eli paina otsa mattoa ja pysy tässä asennossa 30 sekuntia, 3 minuuttia. 3,5 minuuttia on tämä asento, että mä ehkä en sitä nyt tähän kokonaisuudessa näytä, mutta tää on se on niinku tämmönen asento. Ja ihan tänne mattoon painaa tuen, että ja kädet suorana. Ja vähän liikettä, niin saadaan vähän verta pumpattua tuonne, niin se, jos siellä on vain jumiakin, niin se aukeaa silloin paremmin. Joo.